No niin, tällainen granaattibildi. Näillä mitä sain tehtyä. I've got bullets with your name on them. Well, they came up wrong. Eli. Täällä on nyt nää killipuut. Ja käytössä on nyt Guardian Angel. Siitä vielä tuo toinen versio, mihin tuli tota Crew bonusta. Frontloader Shieldi. Cloning Maddening Tracker granaatti. Tässä on nyt sitten Bearille. Tällä on 25% mahdollisuus, että Big Bear heittelee mikrogranaatteja sitten väliajoin. Ja mun käsitykseni mukaan, mitä nyt tuupista katsoin, niin noin nyt sitten noi granaatit pitäisi olla nimenomaan niitä, jotka on mulla käytössä. Jos en mä kaikkea ihan väärin ymmärtänyt. Sieltä samalla sitten Splash Damage ja Weapon Damage 35%. Ikävä kyllä ei ollut Daalille prosentteja, oli Torguelle. Mut sit se auttaa taas, jos ampuu hivellä sinne joukkoon. Sitten tämmönen Corrosive Stone Launchpad ihan vaan sen takia, että tällä saadaan 34% granaattidamagea vielä lisää. Sit taas Corrosivea tämän takia taas sitten, niin se on ihan hyvä, että se korottaa sitä, jos tuon käyttöön menee. Mut nyt alkaa olla sillä, että pelkästään granaattisia rupee riittää. Bearin tuohon, Bearilla on nyt tollanen sielti. Sitten vaan pelkät granaatit on kiinnostaa. Olisiko mä kiinni tarpeeksi olla mitään vaan? Samaa vielä uusiksi. Yeah.